Mä valehtelin teille. D3 menee kovaa. Mä oon melkein tän koko viikon työmatkalla. Eka mä oon Jyväskylässä ja sieltä mä lähden Poriin, mut mä tykkään junamatkustamisesta. Tää on muutenkin yksi mun lempiosia mun työtä. Mä en oo koskaan käynyt Jyväskylässä, enkä Porissakaan. Ja junassa on musta tosi helppoa ja mukavaa kirjoittaa. Sitten tohon mun clickbait-huukkiin. Tän leffan kirjoittaminen on alkanut melkein vuosi sitten. Mä sain eka idean tälle leffalle tammikuussa ja oon ton koko vuoden tehnyt vaan taustatutkimusta ja ideariiheily. Et mä tiedän mitä mä oon kirjoittamassa ennen kuin mä aloitan. Ja se on mikä on tällä kertaa mun prosessissa vähän erilaista. Ennen mä oon tosi pitkälti vaan antanut niinku ekan vedoksen tulla ajatuksen virtana jostain ideasta ja sit sen jälkeen mä oon alkanut korjailemaan ja muuttamaan asioita ja muokkailemaan sitä enemmän niinku teemoihin sopiviksi, mitä mä löydän siitä kirjoitusprosessin aikana. Mutta tällä kertaa tää idea mun mielestä vaati sen, että mä teen tosi paljon taustatutkimusta ennen kuin mä lähden edes kirjoittamaan. Mut nyt mulla on tosi selkeä kuva siitä, mitä mä haluan täällä tehdä, joten ei kai muuta kuin huomiseen.